Niin, täältä Finnish Pro ja tänään pelataan KSP:tä, pelataan ihan täysin ilman modea, tai vähän modeilla, mutta ei paljon modeilla kuitenkaan. Mulla on mode, mutta ei se siitä ole niin kiinni. Nyt yritetään rakentaa vaan jotain hauskaa. Niin, tukkipoika on meillä taustalla täällä. Sitten rakennetaan. Rakennetaan vaikka tähän tämmoset. Otetaan tonne jo toi. Tohon. Ja oliko se LVT 40? Ei se oli LVT 30, missä on enemmän. Toki voidaan, koska me tarvitaan maksimi nopeutta tosi korkeaksi. Tää on täysin yhden jutun, mitä me feilattiin taas. Tai ei me feilattu. Tänään voi tietenkin korjaa. Toi. Noin. Laitetaan niinkin noin. Ja siis ensin nää laukaseet on. Ja sit kun noin niin sit, kyllä. Ja sit vielä selitän kaikille, että miten tää toimii. Otetaan sivulaskuvarit tähän. Koska sitä ei crashaa, niin sit siinä käy vapaasti. Okei, eli meillä on niinku... Eli tää perusmuoto on sillä, että täällä on 3 moottoria. Sitten kun niistä loppuu bensa, nää irrottaa ne. Sitten tää menee päälle. Ja sitten nää laukee, kun nää irtoo. Ja sit jos mulla käy jotain, niin sit mä voin aina aukasta noin. Ja tosi, että me tarvitaan SOS tonne vielä. SOS on semmonen laiskan miehen homma. On niinku avustaja suurin piirtein sanottuna. Eli se siis niinku pitää sun koneen suorassa, että se ei lähde kieppuun. Mutta sä et voi itse kontrolloida myöskään sitä silloin. Laitetaan RCS. Sitten tarvitaan vielä RCS polttoaine säiliöt. Mitkä on nyt aika vaikea löytää taas. Ajaa tossahan ne onkin. Ei, ne on monopropellantti. Tuossa RS. Hetki paljon tossa. Tää on tää isompi tietenkin. Ai niin joo, se RS toimii monopropellantilla. Ja RS on vielä niinku, että se auttaa paremmin sitä systeemiä. Mä olin irrottamassa, kun toi piti irrottaa. Monta me laitettiin tonne. Laitetaan tänne kuule pari lisää niitä. Noin. Jop. Tää tukkipoika lähti nyt. Se on tosi iso näin. RCS. Koska tästä tulee iso. Ja se meni pelaa MVtä. Mikä tän nimi ois? Lentävä juttu. Nen. Meillä on mahtava nimi ja sori, että ei pysty laittamaan äätä, koska tää ei suostu ottaa äätä. Koska englantilainen peli tai jossain muussa maassa kuin Suomessa tehty. Tai sellaisessa maassa, missä ei oo äätä eikä oota. Ei ku ööt. Niin sama. Laitan tonne noin. No niin. No tää tulee lentää niin hienosti, että me crashataan heti. Ja se on nyt ihan mahtava juttu. Sori, että mä oon hiljaisella päällä, mutta mä oon vähän hiljaisella päällä.
Noin ja... Laitan vielä toiset näin. Ja vielä näin. Koska mä otan, että tästä on maksimi tukeva lähtö. Ja miksi meillä on tuolla noin yhdet. This game doesn't make sense anymore. No ei sitten. Mut joo. Nyt meillä on valmis. Meidän on laittaa toikin. Koska jäätelö. Meni jäätelöprojektiin, meidän lähtee lentoon pian. Ja laitetaan vielä muuten yhdet tämmöset, niin me saadaan kunnon tukevat osat. Koska toi ei oo kauhean epäaerodynaaminen, niin me saadaan tosta kuitenkin tehty. Hieno juttu. Näin, nyt meillä on tuettu. Toivottavasti tää lähtee lentoonkin. No ja seivataan se parin kertaa. Sitten clear the launchpad and proceed. Otetaan hetki. FPS 2. Juuri näin. No niin. Me ei käytä vielä RCS, vai käytetäänkö? Ei käytetä. Koska meillä on limited resursseja. Sori tästä, tää on yksi modi, tää FR Flight Systems. Toivotaan, tää lähtee lentoon. Ehkä me kuitenkin tungetaan toi vielä tonne. Me saadaan maksimi hyvä lento. Ei tungetakaan. Koska sit meillä kusee se, että kun me yritetään mennä maksimi pitkälle. Ja hirveet savujäljet. No niin, meidän hiilijalanjälki nyt on ihan maksimissa taas, mikä meinaa, että hiilijalka. Meillä on jalka hiilessä. Me ollaan just niin älykkäitä, että meillä on jalka hiilessä. Eikö ole jännää? Ja tosiaan, jos te ette ole kattonut vielä tukivaa videoita, niin käykää sen kanavalla, mä linkkaan sen tuohon alle. Joo. Kuut noin loppuja, sitten tulee nää käyttää. Ja sit meillä on vielä polttoainetta näissä aika hiton paljon. Jos me olisi ollut niin viisas, että me oltais laitettu tähän vielä lisää näitä. Mut mä en oo niin viisas, jota me laitoin RCS, koska RCS 5/5. Laitetaan se vähän tukemaan nyt. Ajan monoproppi menee aika hitaasti, mutta ihan sama. Ei käytetä RCS, monoproppi. Ei kyllä me käytetä RCS, koska meidän pitää saada tää ilmakehästä ulos. Mikä vaatii jännän paljon jotain voimaa. Nimeltä ydinjäätelövoimaa. Ja se nyt on maailman tärkein aine maailmassa, koska ilman sitä me oltais kusessa. Koska jäätelö ei ois. Okei, mulla on tietysti depressia tuolla. Ja muuni on niinku meidän yläpuolella, just yläpuolella. Ja heti kun tää alkaa vähän kiinni. Noniin, ja noin. Ja heti kun toi osuu ilmakehän noin aukeaa noin peräsuutit ja sitten ne menee mahdollisimman turvallisesti sinne maapallolle. Ja sit meillä on maksimi hyvä lentonopeus. Tää ei todellakaan tuu kusee, koska meillä on moottori jäätelöstä tehty. No ei se jäätelö, mutta tää polttoaine on jäätelöä. Nestemäistä jäätelöä, jos on ilmaa. Ja sen nimi on Pirtelö.
nyt crashaa nyt tässä. Oho, vähän spinniä. Ja juu. Missä suunnassa on itä? Itä. Tuo on etelä. Mä en tiedä miten se etelä tähän liittyy, mutta... Nyt me lähdetään tonne suuntaan, koska... meiltä loppuu kohta piirtelyllä kesken. Jep. Piirtely on äärimmäisen vähän tällä hetkellä käytössä. Lasketaan vähän tehoja. Vieks toi mukaan noin paljon? Joo, se säätää sitä kans. Tää on kyllä tosi hoito peli. Jos siitä nyt lähdetään. Ei, kyllä meidän pitää päästä maksunopeuteen. Koska sit me voidaan päästä pois maapallon läheisyydestä. Jamaa. Mitä about-napista käy? Meillä on abortti kesken. Ja meillä on noin 100 jäätelöä enää jäljellä. Hyvästi jäätelö. Meidän tulee ikävä sinua. Tai piirtele. Noniin. En mä halua nähdä tota tilannetta. Mä haluan olla suruissani. Oh, come on. No niin. Ja jäätelö loppu. Ei vaan piirtelö. Miksi mä aina sanon jäätelö, kun se pitää olla piirtelöä? Koska piirtelö... Katsokaa nyt näitä näkymiä. Life support. Ei saa laittaa jalkoja. Miksi se on mun jalkatilassa? Ei saa laittaa päätä. Miksi se on mun päätilassa? Älä blokkaa. Miksi mä työtän se tonne sormet? Ja se on. Kuten me päästään kauemmas maasta, mitä me ennen päästiin. Mut joo. Nyt eksitetään ensinnäkin lentävästä juttusesta. Mä en vielä rakentaa lentokoneita, joten otetaan vaan tuolta. Nyt mun A50 torpedo on tossa. Ja se A50 torpedo on mun omatekoinen lentokone. Tässä on ominaisuutena se, että kun mä niin haluan, niin mä saan nää siivet irti. Mut me ei voida lentää tätä, koska mulla on niin vähän polttoainetta tässä. Eli me tehdä sillä, että mä otan nää irti. Tuolla aerodynaamiset. Mä oon sokea. Sokea. Poika. Ja sitten... käännetään vaikka näin päin. Näyttäisikö noin hienolta? Ei noit saa noin päin. Näyttäisikö noin hienolta? Miksei noita nyt saa sinne? Voi. Ja sit niitä ei mahuta sinne. Okei, eli me voidaan käyttää noita, koska ne ei mahu sinne, mutta näitä varmaan voidaan. Nyt nekään ei suostu menee siihen. Kiitos meidän isojen läskien siipien. Ja nyt ne menis. No ei mene vieläkään. Mikä sulla on vikana lentokone? Mikä sulla on mua vastaan? Jos mä laitan enkinen naselle tonne vaan. Tulee suoraan ilmaa siitä.
Jos ei tosta tuu ilman, niin mä ihmettelen. Ja sit näitä ei... Nää sentään meinaa mennä siihen, mutta ei. Mikä tossa on niinku vaivana? Noniin, ja sit käännetään ne. Noin päin. Sitten meidän tulee ilmaa. Ja nyt varmaan tarvitaan ihan moottoritkin. Suosin näitä, koska näin ylikuumena. Mä tiedän ylikuumeneeko noi toiset tässä patchissa. Aika alkaa kohta loppumaan. Tai mä en jaksa filmaa koko aikaa. Sori. Tai kun mä jaksaisin, mutta mä ehdi. Ettiminen loppuu. Miksi mun pitää laittaa näitä? Double wingsit. Chicken wingsit. Miksi mä saan noit tuolta irti? Noniin. Miksi mä laitan näitä tänne taakse? Ja sit niinku näitä tonne eteen. Tämähän näyttäis paljon hienommalta. Laitakaa nyt tommonen lentävä mursulentokone. Kattokaa nyt. Eiks tää oo ihan mahtavan muotoinen? Kuitenkin ootte kommenteissa, no ei todellakaan ole. Näin. Eiks tää näytäkin aika hienolta? Ainakin mun mielestä näyttää ihan hienolta. Jos mä olisin tonne, niin sit mä tekisin näin vaan. Freedom. Se ei mene siihen. Hän vaan sanoo, että se on tää sama ongelma, että ei vaan suostu menee siihen. Kyllä se nyt suostut menee siihen, kun mä sen tungin siihen. Eiks tää nyt ihan oikeesti suostu nyt menee? Tää me tehdään näin päin. No ei. Eiks toi menee silti tohon? Miksi me muuten tehdä näin? Se tulee paljon nopeampi. Me laitetaan tähän vielä tämmönen. Noniin, ja sit meillä on nopea lentokone tässä näin. Olisikin torpedo. Ja juu. Jep, ääni kuului. Mä en tiedä miksi meillä on toi vielä toi romu tuolla. Mitä se niinku kusee? Otakaa hetki. No niin, ja sit me laitetaan vaan moottorit täysillä. Hetkinen, miksi toi ei oo päällä? Activate engine. Mä täysit meille SAS tässä. Mikä on niinku kaikista paras keino estää keijoutuminen. Joo, mikä me nyt liitetään, koska tää on liian ärsyttävän heikko. Sen takia. Ottakaa hetki. Tuli kyllä äsken onlineissa. Kyllä se on online, mä tiedän sen.
yksi henkilö, jonka mä nyt haluan tähän puoluun. Eiks nyt ihan oikeesti ole noin? No ei sitten. Ei sitten. Kerranko ois lisännyt, ei sitten. Mut ihan sama, koska me ei nyt niin kiinnosta ihmisistä niin paljon, että jäätelö. Meidän pitää nyt ensinnäkin saada tää lentämään. Koska jos me ei saada tätä lentämään, mä petyn itteeni. Mä en tiedä miksi mä pettyisin itteeni, koska mä oon jo hyvin tehnyt työni. Vieläkin haukututtaa kyllä. Ai niin, me otettiin se takarengaskin pois. Ai joo. Okei, meillä on tommosia siipiongelmia nyt tällä hetkellä. Okei, meillä on lentävä... Meillä on lintu. Oi! Lintunen lentää, lintunen... Mikä... Herrat, saanen kysyä mitä hemmettiä täällä tapahtuu. Joo. Mä sain tietää mistä se ongelma johtuu. Mä ymmärsin, että en mä tukenut mitenkään näitä moottoreita tohon. Mä oon niin älykäs, että mä en tajunnut sitä. Hetkinen. Mistä oli 2 tyyppiä tämmöstä? Ei sit. Eikö täällä oikeesti ole 2 tyyppiä? No ei sit. Ei oo. On niin rautus nyt tän Finish Pro. Kyllä se ratkaisu löydät siihen joskus. Joskus tulevaisuudessa milloin kukaan ei enää pelaa. Sitä mä vähän pelkään, että niin tulee käymään joskus. Mikä on aika paha asia, koska pelaaminen on hauskaa. Ja niin. Ja miksi mä en ikinä laita tuota 3. moottoria tohon yhteen? Tosi jos mä... Ei, kyllä mä sen siirrän siihen, koska tarvitaan maksimipolttoaineen kulutus, koska... En mä tiedä, miksi me tarvittais se, mutta... Mä halutaan nyt ensinnäkin kääntyä ympäri, koska tosta epätasaisemmin päästään paljon paremmin ilmaan. Koska silloin me ei lähdetä merelle päin. Joo, mennään tästä vaan. Toivottavasti tää nyt rikkoudu sen takia, että mä yritin tulla alas. Jep. Ui, toi oli lähellä jo. Nyt vaan käännytään se. Tää ei voi mitenkään feilata nyt. Me on pakko päästä tää saamaan ilmaan. Mistä johtuu, että noin nyt niinku menee punaiseksi? Onko se niinku ihan modissa vai? Onko se jossain modissa mulla? Ui, toi ei oo kiva liike. Tiedän tän liikkeen, kun tällä välillä aina tää. Minun kun tälleen käy. Siinä on aerodynamiikassa tai aika perseellä vedetty, jos toi tapahtuu. Ja mikä aiheuttaa sen, että tää vieläkin tekee tätä, mitä mä en halunnut, että tää tekee. Ei. Nyt et tee tätä mulle. Lentokone, sä nyt lähet lentää. Saakeli. Voi hemmetti, me kuollaan. Vielä. Mä tiedän, että sä oot ylpeä itsestäs, mut sä oot ihan hiton huono lentämään. Ylöspäin, mene ylöspäin lentokone.
Please lähde ylöspäin. Please, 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 please. Mä tiputaan ja kuollaan. Se on niin hito mukavaa. Mä tulen aina ihmettelemään mitä hemmettiä tossa on käynyt. Tekee tolleen. Mutta joo, lopetan tähän meidän jakso.